Tässä on ultrajuoksijan kahvakuulaohjelma ja tällä haetaan vahvuutta keskivartaloon, jalkoihin ja käsiin niin, että pystyy selviytymään kunnialla läpi esimerkiksi 24 tunnin juoksusta. Ohjelmaan kuluu aikaa kaiken kaikkiaan 20 minuuttia ja tämän kun suorittaa 2-3 kertaa viikossa, niin se riittää saamaan sen verran kestävyyttä keskivartaloon, että se ei väsy pitkässäkään juoksussa. Liikkeet on yhteensä 8 ja ensimmäisenä aloitetaan lämmittelyliikkeillä ja tehdään yhden käden heilautukset molemmilla käsillä ja heti perään 2 käden heilautus ja 20 kertaa jokainen liike. Ja tämän jälkeen pidetään noin 30 sekunnin tauko välissä. Tämän jälkeen 2 kertaa 10 tuulimylly molemmin puolin ja välissä tauko. Ja tämän jälkeen tulee 2 kertaa 10 kertaa punnerrus ja kulmasoutu ja tauko väliin. Ja tämän jälkeen tulee 2 kertaa 10 askelkyykky ja tämän jälkeen 2 kertaa 10 kyykky ja loppuun 30 kertaa vatsa. Liikkeitä voi tehdä enemmänkin, jos siltä tuntuu. Ja jokaisen sarjan päättyessä ja liikkeiden välissä muistetaan pitää lyhyt tauko niin, että hengitys tasaantuu. Seuraavaksi näytän nopeasti esimerkkisuoritukset jokaisesta liikkeestä. Eli itse käytän 12 kilon kuulaa ja alkuun 1 käden heilautukset ja 2 käden heilautus. Lennosta vaihto. Ja 2 käden heilautus. Muistetaan, että liikkeessä voima lähtee keskivartalosta ja lantiosta. Elikkä tällä saadaan alkuun alkulämpö. Ja seuraavaksi tehdään tuulimylly molemmin puolin. Ja toinen puoli ei unohdeta ja toistoja kaikkiaan 10 voidaan tehdä. Muistetaan pitää takajalka suorana. Ja välissä sitten pidetään noin 30 sekunnin tauko ja toistetaan tuulimyllyt. Ja seuraavana liikkeenä on punnerrus plus kulmasoutu. Eli punnerrus, muistetaan käsi ylös. Ja molemmin puolin ja 10 kertaa. Ja kun on tehty punnerrukset, voidaan suoraan siirtyä kulmasoutuun. Ja tässä tapana on, että pidän käden täällä ja yritän tässäkin käyttää keskivartaloa mahdollisimman hyväkseni. Ja 10 jälkeen kädenvaihto. Ja väliin sitten taas pidetään noin puolen minuutin hengähdystauko. Ja toistetaan tuo punnerrus ja kulmasoutu. Tämän jälkeen otetaan liikkeeksi askelkyykyt. Tässä voi toistoja olla enempi kuin tuo 10 tai raskaampi paino, jos siltä tuntuu. Ja askelkyykyt teen sillä tavalla, että otan kuulan syliin ja tästä vain astun ja noin, että polvi käy edellä olevan jalan kantapään rinnalle. Ja 10 kertaa molemmille jaloille. Eli yhteensä käydään 20 kertaa tuolla kyykyssä. Ja tämän jälkeen paussi.
Tässä liikkeessä voi syke nostaa sen verran paljon, että tauko on ehkä 45, jopa 60 sekuntia. Ja tauon jälkeen toistetaan askelkyykyt. Ja seuraava liike on kyykky. Ja tätäkin voi tehdä hieman suuremmalla painolla ja enempi toistoja, jos siltä tuntuu. Elikkä kuula rinnalle ja kyykkyyn. Ja muistetaan mennä syvälle. Elikkä niin sanottua syväkyykkyä tällä tehdään. Ja 10 tai enempi toistoja. Tai kahva, kuulla voi olla raskaampi. Ja väliin sitten taas 30 sekunnin tauko ja toistetaan. Ja viimeinen liike on sitten 30 kertaa vatsaliike. Ja tämä ottaa totisesti tuonne keskivartaloon. Eli tässä otetaan kuula syliin. Tähän näin. Ja lähdetään viemään sivulle ja pysäytetään. Ja sieltä kiepautetaan toiselle puolelle. Ja muistetaan pysäyttää välissä. Niin tällä saadaan mukavasti raskautta noihin liikkeisiin. Ja 30 kertaa riittää. Ja jos siltä tuntuu, niin saa tehdä 50. Ja tässä näin. Tässä oli nämä liikkeet. Ja nämä tosiaan, tähän ohjelmaan menee kaiken kaikkiaan parikymmentä minuuttia taukoineen. Eikä siinä loppujen lopuksi pahemmin hiki tule. 2-3 kertaa viikossa niin riittää. Kiitoksia.